Ja erittäin hyvää päivää kaikille, se on Patehix täällä. Ja joo. Mä oon siis tehnyt uuden skinin, se näyttää tuolta omituiselta. Mä en ihan mikä paras skinien tekijä. Ja joo. Tänään on pitäis aitaa tehdä toi joku hieno talo. Tai joku tällainen. Tää on hieno ja hieno. Joo. En mä tuu nukkumaan. Ja no, heti aluksi mä ainakin voitais lähteä keräämään materiaalia. Kiveä mulla ainakin on. Jos et niinku väärin muista. Joo, kiveä mulla on. Joten joo. Ja niin joo, mehän tarvitaan hiekkaa. Saa noita niinkun ikkunoita sit siihen. Tästä hiekkaa. Mä teen ehkä toi 21 riittää. Tää menee kuitenkin vaan 6 ja sit niissä on jotain niitä laseja paljon kuitenkin. Eikä mä ainakin voitais ottaa nää niinku kaikki nää heinät pois tai ruohot. En tiedä miksi tänään nyt sit on. Siitä tulisi kuitenkin vaan puolet käytetty, kun mä en oo mikään paras sisustehakasta. Jos aikaa me varmaan kuitenkin puretaan se, kun mä haluaisin tehdä yli jostain betonista, jos se siinä talossa siis on hienon ylivalkoisen tai jonkun. Mutta nyt me ainakin tehtäisiin ehkä noin perustukset tähän. Eli tosta. Ja sitten tänne tyyli. Sitä voisi ottaa ihan sellainen joku watchtower. Tuliko täältä näin? Paitsi tästä tuli kyllä aika iso. Väärää kohtaa. Ja 100 kirjaa. No ehkä tästä tuli ehkä vähän liian iso. Ei kovin kummonen talo. Kyllä pitäisi tulla. Tää tuli tosta ja sitten tonne ja tohon. En mä tiedä olisiko tää. Ja sitten tähän tulisi ovi. En mä tiedä, kyllä tässä aika hieno tuli. Tonnekin voisi tehdä jossain, jos saatte hienon talo. Tonne, mutta joo, ei tässä. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1. Oho. Päm. Ui. Sitten tästä lopusta voitais tehdä ok-loge. No okei, tuli aika hyvin niitä. Voisin nyt jo mennä ehkä laittaa jo tonne uuniin. Oho. Hiekat. Ironis. Kaikki turhaa vaan pois.
Mä kuulun muuten laavaa. Mä kato Ironi. Kiitos. Mä sain kehitetty. Onko se tuolla? Oh! Siellä se on! Juu! Ihan pikkunen. Tää on hyvä, mä saan laavapullo. Tai sit on niinku portaikin tehty jossain kohtaa. Pitää muistaa. Laitan tuohon torcheen. Oi saamari! Hemmetti, mä yritän nukkua tossa. Ei. Hemmetin vihreä pötkylläkin tää. Ja tää ei muuta ärsytä ja kiusaa mua. Mä teen. Katot alussa tolleen. No. Ei oo kyllä kovin kummonen, mutta au. Parempi kuin ei mitään. Joo, tollahan se on 48. Se tuli jo ihan liikaa. Ja... aurinko nousee täältä. Joo, voitais tehdä tosta hieno tunnelmaikkuna. Ja sitten tossa on se vuori edessä. Tehdään yli tohon vaikka tollanen. Olisiko tää? Ja sit vaikka tohon, että me voidaan tarkastella meidän farmia tossa. Paitsi automaattisenkin voisi jossain kohtaa sitten tehdä. Ovi. Tuo on hienon näköinen mun mielestä. Mä tiedän. No, kyllä se kai sopii. Mutta on stone cutteri, sen mä voisin tehdä. Miten se tehtiinkään? Ootas. Ne. Mulla kapsi päällä, mutta... Mä oon vielä saanut... Eikö se tarvitse jotain andesiittiä, se tarvitsi? Pitää ottaa biffikkerillaan tuu ja ottaa tosta vähän stiikkiä. Se oli täällä luolassa sitä andesiittiä. Ainakin, jos mä nyt oikein muistan. Tossa. Tarvitsinko mä nyt niinku tätä? Entä onko se dioritti? Ei. Tämä. Ei. Mä en halua sinua. Ei kun hetko, no olisiko se sitä niinku... Mikä se on se... Se... Ihan perustone. Sitä mitä voi tehdä kun laittaa uunin kiveä. Onko se just se sitten, jos mä tohon laitan jo kiveä tulemaan? No onko se sit sitä?
Jep, sieltä se tulee. Stone Cutter. Ai ai ai. Harmi, ettei Minecraftissa ole aseita. Harmi. Jos me nyt tähän laitetaan kiven, me saadaan sitä. Tehdään portaita vaikka 64, niin saadaan ainakin jotenkin sitä tehtystä. Voisin tehdä tohon tollaset. Mä teen. Joo, se kyllä olisi vähän parempi. Kattoon. No. On tää kyllä pähe. Vois vaan tehdä ehkä vähän noita aitoja sitten kukaan zombi ei pääse tohon miu. Sitten. Noin. Noin. Se on nyt siinä. Saadaan tohon torchit. Ja täältä sit otetaan tuosta. No voi hitsi, mulla on inventori tätä kaikkea muuta. Kaikkea muuta kuin pitäis. Haluan tuon mun chestin. No hyvä. Ne saa ottaa sen hetken, kun mä laitan chestin. Vaikka toho. Sinne kaikki turha nyt. Niin, ja tietenkin silloin jo zombit heti valtaamassa aluetta. Ei. Mene pois. Mä en halua sua tänne. Mä teen laittaa vaikka tohon. Vois tehdä sit jossain kohtaa semmoinen paikankin, mihin laittaa jotain kaikki noi turhat jutut. Mut joo. Me saatiin nyt tää valmiiksi niinku tämän videon idea oli. Ja